Kyllä. Alonsolla on kuitenkin niin kuin taktiikka sillä lailla suunniteltu, että siinä on mahdollisuus. Onko Vettelin auto siinä? Mun mielestä se on Vettel ja Sutil. Vettel ja Sutil, kyllä. Ja tässä tulee tilanne uudestaan. Ja tosta noin aika erikoisesti Sutil ihan tonne sisään ja nurmikolle ja kanttari yli ja ihan liian myöhään jarrutus ei saanut enää käännettyä. Vähän tuntuu siltä, että Sutilillä ei välttämättä enää kovin montaa kilpailua Formula 1 olla jäljellä, jos tämä tahti jatkuu. Miehellähän on annettu vähän jo. Ei ainakaan tällä hetkellä, että kyllä se Sutilin suoritukset on aika surkeita ja kuitenkin Sutilista odotettiin,